Autan ihmisiä eteenpäin. Pienillä asioilla suuriin muutoksiin. Olen Kata Koskinen ja minulle on annettu puhumisen lahja. Työni ydin on ihmisten kohtaamisessa ja intohimoni on erilaisten ihmisten yhteensovittamisessa. Katalysaattorina herättelen yhteisöjä uudenlaiseen ajatteluun ja autan esimiehiä saamaan tiiminsä loistamaan. Valmennukset sopivat kaikille niille, jotka haluavat parantaa asiakaspalvelua, hyvinvointia ja tulosta. Myös sisustusterapeuttina autan pienillä asioilla suuriin muutoksiin. Usein minun otetaan yhteyttä, kun on tapahtunut tai tapahtumassa jokin elämänmuutos. Sellaisia voivat olla lasten poismuutto, ero tai leskeksi jääminen. Silloin ulkopuolisen apu auttaa. Sisustaminen tuo iloa arkeen ja järjestää myös mielen. Esiintyvänä taiteilijana alter ekoni Aira S. Amulin vierailee kaikkialla, missä halutaan luoda iloa, naurua ja hyvää mieltä. Tämä räiskyvä punapää on elementissään niin isojen joukkojen edessä kuin pienemmissäkin tilaisuuksissa. Hän sulautuu nopeasti erilaisiin tilanteisiin. Hän on taiteilija Aira Samuliinin kankea kaksoissisko. Kiinnostuitko? Ota yhteyttä, niin katsotaan, miten voin palvella ja auttaa sinua ja sinun yhteisöäsi eteenpäin.